Kyllä, kyllä, kuule, vappu on sentäs ehdottomasti vuoden hauski juhla, eiks ookki? Onko, sano, sano, onko vappu hauski juhla tää? Kyllä, kyllä, kuule, vappu on hauska juhla, mutta kuulepas, kun sitä vapusta on jo 2,5 viikkoa. Tää? Älä puhu sopaa, Hartikkainen. Vappu on nyt! Et sä nää, mulla on tekkari, hattu, ilmapallot ja irtonenät ja kun on tämmöset vetimet, niin silloin on vappu. Mutta kun ne on ollut sulla jo 2,5 viikkoa nää vetimet. On vai? No miksei kukaan oo sanonut? Esimerkiksi mun eukko. Miksei se oo sanonut, vaikka se aina mäkättää pienimmistäkin asioista? Kuule hei, jos sä et oo nähnyt sitä. Niin just. En oo nähnyt. Eukko lähti kesken juhlia ja mistään en oo löytänyt, vaikka joka paikasta oon hakenut. Hei kuule, oiskohan tuu mahdollisesti kotona? Jaa. Sieltä päin on tosiaan tullut ettineeksi. Olisikohan eukko lähtenyt keskenjuhlien kotiin? No kuule suoraan sanoen, niinpä luulisin. No olipa hyvä, että tuli puheeksi. Pitääpä käydä tänään oikein kotona etsimässä. Mut sen mä vaan sanon, että jos se kotona on, niin onpa löytänyt tosi hyvän piilopaikan. Ja jos se siellä on, niin kyllä mun täytyy sanoa, että mun eukko on oikein semmonen seuran petturi.